Minä oon täällä mun squad shieldissä, mä oon täällä. Tää on mun happy place. Kumman sä oot näin Striderilla vai tuolla Anni Hilator? Mä taisin ottaa se, jolla on Barge. En mä katsonut niitä nimiä. No mä otan sitten ton toisen. Tiedät sä, että on eri, niin sit tulee ehkä vähän. Joo, sitten pääsä ainakin ATST alas. Joo. Niin, no ne on kai sit inhottavimmat tästä näin. Tänne ei oo yksin pahoja, mutta sit kun tulee jotain muita niiden kanssa, niin sit voi olla kusessa. Jep. Se olisi kyllä siistiä, kun tuossa oli vielä jotain AT-AT-tä, niin sit... No siinä olisi kyllä mitään. Olisi vähän haastavaa, mutta tiedätkö semmonen, missä olisi niinku kunnon enemmän tyyppejä onlineissa? Niinku no voi kuule, kun mulla on niin paljon niinku mitä parannusideoita tässä pelissä voisi olla, mutta kun niin, ei ne tee, koska... Ei ne tee. Eikä ne... Ne vois ottaa kaiken. Kakkonen kyllä tulee niinku Diceilta kans todennäköisesti. Ei ne näin hienoja niinku grafiikoita ja näin niinku valmiiksi tehtyä. Niinku pelijutskia, mitä tätä voisi voi sanoa. Joo, no siis... Niin ne käyttää tätä uudestaan, niinku kaikki samat grafiikat tällä, mutta tulee vaan lisää sisältöä jostain. Jep. Tai jotain, niin tekee toisen pelinkin. Jep. Saa nähdä, no siis... pitääkö ostaa se peli sit. No se on niin harmi, ne vois periaatteessa ottaa kaiken, mikä on Battlefront 2, muokata se tähän peliin ja se olisi siinä. Se olisi niinku täydellinen Battlefront-peli, mutta kun ei, kun ne päätti tehdä tämmösen... Näällä. Bare Bones-version koko jutusta, niin... Mä en oo muuten ikinä löytänyt näissä mapeissa mitään näitä kaikkia collectableja. Mä taisin löytää niitä jossain, mut sit en mä tietysti muista, missä mä otin ne. Mä muistan, että tossa ylhäällä on yksi tuolla, niinku tossa sun vieressä justiin. Joo. Siinä niinku ton pylväsjutun yläpuolella. Kuolettiin, paljonko sä otat? Tää on mun kuitenkin, mulla on tää T21B, niin kyllä pitäis kuolla sain. Joo, no, meikä käyttää aina tätä, mikä tää on, kun EE3, tää Boba Fettin. Joo, EE3, niin se joka antaa, kun ampuu kolmen kerralla. Se on muutenkin se vaan ihanan näköinen, mä tykkään tästä asiasta. Pelat sä tää muuten first person vai third person? Niin mä pelasin aluksi first person ja nykyään mä pelaan ehkä third person enemmän. Third personissa on se hyvä puoli, että siinä tulee tosi paljon tuota, niinku enemmän, sä näet enemmän asioita, mutta mä oon vaan liikaa tottunut FPS pelaamaan first personin. Niin joo, mäkin pelasin aluksi silleen, mutta se oli jotenkin niin smoothin näköinen, kun tää... Tiedätkö, jos tää olisi joku semmonen kilpailullinen suhte, niin mä ehkä pelasin enemmän first person, niin sit tuntuu luonnollisemmalta. Mutta tää on kuitenkin loppujen lopuksi aika tällainen kasuaalipeli, niin... Tää on kyllä niin kasuaali kuin voi kasuaalipeli olla. Niin. Että jos haluaa kasuaali FPS, niin se on tämä, koska mä esimerkiksi, miksi mä pelaan tätä niin kuin, tosi paljon yksinäänkin, on sen takia, koska mä... Kun mä laitan tän päälle, niin mä oon vaan silleen, että mä voin vaan istua tälle ja niinku olla periaatteessa kuola valuu suusta, kun mä oon vaan silleen aivokuolena pellaan tätä. Ei mulla niin. Niinku, tässä ei tarvi hirveesti ajatella. Tää on justi semmonen peli, että mitä voi, mitä niinku, minkä mä ymmärrän, että jos ostaa niinku pleikalle tai jollekin. No joo, todellakin. Tää on sellainen, mitä voi pelaa justiin kaverin kanssa sohvalta tai jotain. No siis tällähän on isompi pelaaja basic ja pleikkarin nelosella niinku... kuin PC, no, joka niin, on tosi outoa, mutta se on periaatteessa ymmärrettävä. No mä olisin voinut ampua siihen ton minä halusin reaktia. Meillä on Smart Rocket pitäis näin nelosen vielä, niin ei pitäis sanoa nice. Mikään. Mulla on vehkili turretta sitten seuraavalle, kunhan tuli. Aini health. Ja blup blup. No, tää on oikeesti tosi hyvä paikka, mitä mä oon pelannut tässä näin, niin tässä on. Sitten kun täällä me tulee niin selvään tollaseen paikkaan, että saa vaan tykittää niitä, kun niitä tulee joko sieltä tai siitä tulee tästä näin. Molemmissa niin täällä on pieni suomi. Ja sitten tästä pääsee helposti poiske, kun tästä lähtee jumppäkillä. Ui saakeli, näitä tulee tosta vierestä. Jep, niitä tuli sitten. Hyytyy! Ei työ tullut tässä. Tää sniperillä kammutaan tää saakelin roketti, mä etsä pellenä näin. Noi. Honorkaan. Roketti on ihana nähty, joku 100 stormtrooperia vaan kaatuu siinä. Joo. Sniperi. Ne tulee no, kyllä. Ihan kun aina on jostain pensaikossa ja tykittää. No, niinpä. Sitten että Hanorkaarti perhoon. Ja mä vihaan noita niinku ihan normilisää no, pelimoodissa. Lipas tuntuu siltä. Kun niitä vastaan lähtee, että se niinku muitakin stormtrooperita vastaan tyyli yeah. Silleen, että joo juoksee vaan siihen naamaan eteen ja kokeilee tykittää ja kattoo puolisku se tyyppi. No niinpä. Mut sit kun sen tajun, että oi hitto mä oonkin kusessa siinä kun tykittänyt koko lippaa tai tohon ei tarvitse kuollutkaan vielä. No tossa on yks collectable. Ilmassa. Hei! Jes, mä sain sen. No ne kaikki on käytännössä täällä ilmassa. Se on kauempanakin yksi ilmassa. No, kiva. Hyväpä juttu. Okei, okay, me enpäs mennä tänne. Täältä tulee vihaseen, enpäs mennä.
Mä pelaan täsmälleen samalla tavalla kuin mä pelaan nettipelaamisen. Eli heti kuvit ja rundi alkaa, sä laitat vaan persona sillin päälle ja juokset silleen elekee ampuko! Mä en halua kuolla. No noi on hito ärsyttäviä nää Jump Trooperit, kun niilläkin on se personal shield. No joo, se personal shield on tosi ärsyttäviä. Apua herranjumala, menkää pois! Sama tää. Onko tässä joku hyvä kohta, missä mä tehtyn? Missä kulmalta? Mitä tää yrittää kiertää? Joku yrittää kiertää mun selkää, vaikka se on ihan niinku vieräisen kulman takana. Kuoletko sinä? Mä ajattelin, mitkä nää Jump Trooperit. Tämä on kyllä hauska katsoa, kun Jump Trooperit lentää seinillä. Se on kyllä hauskaa silloin, kun sä itse yrität juosta karkuun, niin sitten tota, joku ampuu sut vaikka multiplayerissäkin, sit se, niinku, se lähtee just silleen WAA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 A
niin sä vaan lennät silleen niin. Sitten räjähät maahan. Ai niin, tuonne tuo body. No, mä kävin hakentamaan yhden kollektaan pyynnyt tuolta. Joo. Mäkin huomasin sen, mut mä olin vaan silleen, että en mä jaksa lähteä yrittää tuollaista. Mä varmaan feilan se. Niin se on inottava, kun se on oikeesti aika pieni se alue, miltä se ottaa sen. Jos vähänkin väärää aikaa painaa ton sen jumpbackin, niin sitten on kussi. Miks nää tulee just täältä, mistä minäkin? Mikä? Ei! No kun se on tehty ja sitä vaan tässä tulee. Mä kuolen! Ai, au. Ai siellä oli ATS-tekin. Lol. Päähän pitää ampua muuten aina. Spend the life. No kyllä todellakin, en mä nyt yksin. Jätä sua yksin. Missä se ATS-tä? Enkä mä spavunut sen ATS-tän taakse. Hallo. Oh, jep, siellähän se... Se on tulee sieltä. Ei noita no oikeesti, voisko nyt... Noniin. Nyt se tulee sieltä... Nurkan takkaan se... Saakeli, tossa on toi kuate. Joo, mä ammusta. Come on, kuole, please! Noni, hyvä! Sieltä tulee. Voisi ampua tää. Joo, mä ammutan ihan torpedoitumista. Saisin ton Veikliä-turretin lähelle sitä. Ketä se seuraa? Elää seuraa minun! Pois! Siis se vaan siellä, mä voin... Eikö mä saan ton Veikliä-turretin? Mä kestin tuhoutu, joo, sä sait sen. No se hajous kyllä aika nopeesti, mutta otan sinä parke. Die! No joo, ei tääkään tapahtunut. Älä ammu minua! Mikä hake tässä näin? Jep, niin selvi, mäkin ajattelin, yes. Että voisi yrittää hakke, mutta en yritä. Ei tarvi, tuolla on niin vähän hopet, toi on nyt yksin, niin mä vittu tuhlaan tätä mun smart-paketta, minkä mä sain tossa. Jep, ei kannata. Ihan turha. Squad shield. Se squad shield on oikeesti kaikista turhin tässä näin. No äläpä. Se on vaan silleen, että laita se johonkin kulmaan ja mene kämppimään sinne, mutta se ei toimi sekään oikeesti. No mä oon huomannut, että se on ihan hemmetin turha myös nettipelissä, koska ei se on niinku... Tai no ei se nyt niin turha, mutta kun porukka yleensä laittaa se johonkin, sit ne vaan seisoo sille sisällä silleen. Minäpä ootan tässä ennen kuin se loppuu. Mut sitä voi taktisesti käyttää esimerkiksi just näissä Walker Assaulteissa hyvin, kun... Sitä voi käyttää silleen, että sä laitat sen siihen... Niinku rebeileille siihen päälle, missä sun pitää napata se, mikä se nyt on kanssa se nimi. Oh! Se. Missä saat niitä y-wingejä tulemaan, niin sen päälle laittaa. Mutta sekin niinku, ei se sinällään niin hyödyllinen, koska ne voi kuitenkin juosta ne viholliset sinnekin. Niin. Mä muistan, missä vika collectable on siellä. Mä muistan, missä toi toka vika oli, tai siis no, mikä järjestys siinä nyt on, mut siis. Mites tonne päätyy? Noi saakeli sniperit on inhottavia, kun ne menee johonkin, niinku oikeesti, ne on kaikki muuta tollasessa kasassa, ja sit kun sä keskityt siihen kasaan, niin sit siellä on joku sniper justiin. Taas mä ampun joku sniper tuolla. Joo, niin näköjään. Onneks tässä tuo puzzle... Kun on sellasii kunnon rotteja, jotka oikeesti yllättää jostain. Jep. Onneks tässä ei puzzle käynyt, niin tapa yhdestä. Niinku nettipelissä. Niin. Siinä vaiheessa kyllä menis niin... Hermo menis siinä vaiheessa. Joo. Niin musta tuntuu, että se tais olla jossain täällä... ...taka... ...syrjäkujilla toi. Se on ihan se varmasti jossain ihan niinku... Se on mun mielestä just jossain täällä, mutta mä en oo yhtään varma missä se oli. Jep. No käy se kahta. Onneksi ne spawnastanut toiselta puolella. Joo. Tuolla joku, jolla on smart-roketti. No, sinä et juokse sinne ylös. Se on hemmetin järsyttäviä, kun silloin ei saa pysyä niinku aukiolla hetken aikaa. No se kuoli. Ai Jesus, te tuutte kovuosille. Miks tuntuu, että se oli jossain täällä? Tuo persona siili... Oma! Apua! Ei, mitä et täällä? Ei! Itse saat olla kyllä toisella päinvastaisella puolella. I did. Joo, mä huomasin, että siis kuulin. Joo, täällä. Mistä nää mua ammut? Missä nää jäbät kulkee? Joo, ne on aika... Ympärillä.
Olisi jopa voi kokeilla toista asetta. Jumptrooperit on kaikista innostavimpia, kun vaikka kääntyy ympäri, niitä ei pakolais huomaa, kun ne lentää jossain korkealla. Jep. Nyt mä kyllä taisin mennä vähän paskaan paikkaan täällä. Hei, mä löysin viimeisen collectablen, lol. Mä spawnasin sen alaa. Missä se oli? Onks se siellä toisessa päässä? Mä mystiin muistin, että se olisiko ollut siellä, missä täällä se... Onpa kyllä vammaisessa paikassa. Saakelin guardi siitä. Ei millään! Taas piti ylikuumentaa koko ase. Yes, sain sen. Okei, missä ne on ne tyypit? Ima komin. No täällä on mun perässä aika hitosti porukka, ne tulee jostain neljästä eri suunnasta. Jatka juoksemista. Täällä se on vähän ongelmatilanteessa. Jatka juoksemista. Mitä ei tos? Joku tällainen stormtrooperi vaan juoksi mun takaa tonne, tiiätsä mun eteen ja rupes ampua siitä. Onks jos pystyy koko ajan tykittämään mua selkää? Se kato, tiimityöskentely ei oo niitten sana. Ne on silleen, että minä tapaan sen ne työn nitoisia sille. Taasko tuolla joku saakelin kuori juoksee tuo, tulee sun luo varmaan. Eiku itseasiassa ei tulekaan. Mihin se juoksi? Mä yritän seurata just tätä minimapissa sitä niinku juttua, niin emme saa sitä kiinni. Se juoksi vaan ison, tiedätkö, pönikän taakse tuolla. Niin näköjään. Se juoksi sinne. Mä tykitin sitä, se juoksi sen taakse, nyt se tuli takaisin. Vaikka me oltiin molemmat tällä puolella, et en mä tiedä mitä se yritti, mutta... Ei. Se yritti taktikoi, se yritti flankata. Ja se minä menin tätä kautta, niin ehkä ne ei huomaa minua. Joo. Ah, niin nyt tulee body. Toi on paskin paikka. Tää on joo, ihan hito vaikea selitä täällä. Eiks tässä voi selitä, niinku tulee mitään suojaa. Itseasiassa täältä pääsee jotenkin pakoon, jos lähtee vaan tonne niinku... Jos täältä kattoo tonne päin, niin lähtee tonne vasemmalle, tonne noin kulman taakse. Jep. Se on niinku ainut paikka, mihinkä täältä pääsee, mutta... Joo, tää on vähän... Mut tääkin, ainut varmaan suoja tässä koko paikassa, niin tääkin hajoo tästä näin, kun joku pari kertaa. Niin hajoo, se pääsee... Sitten mä olin ihan yllättynyt, että tässä nää jutut hajoo, että mä en... tuolta se tulee. Että mä olin yllättynyt siitä, että... Ui saakeli, toi ei tietysti pitäis spawnata vielä. Nyt mä ammun kyllä sen smart rockinin tohon. Joo, mä ammun barraken sit. Sitten... Aaaa, ramboillaan! Okei, ion shot. Ei saakeli, mä otan takana ja silti se osuu. Ai, please, kuole, räjähä, kiitos. Jees, okei. Sitten noin persona siellä. Saakeli täällä porukkaa, moikka! Ai. Ei, mä tipuin tänne kuoppaan, mene! Älä tipu alas! Ai toinen ATST, moi! Mä en oo tässä! Mä en oo tässä! Ai, mua ammu tosiaan kyllä. Moi tyyppi! Eikä! Mene karkuun! Se on kaikista huvittavinta tästä koko pelimuodossa, kun tässä tulee kulman takaa yhtäkkiä ATS:tiä sitten ihan kuhissa. Tää koko pelimuoto on vaan sitä, että näissä viimeisillä veiveillä, että näissä jossain karkuu, vitsi. Ympyrä jostain molemmat, sillä ei! Kulkee työ, vitsi, tuo pikkuset pöllyreijät, mä haluat teitä, vitsi anarkadi. Oh, onneksi se seuraa sua se ATS:tä. Mä nimittäin kuolen yhdestä ammuksesta. Joo, mä ammuisin toi ihan tarpeen, että mä oon kusessa kun tää ei hiosta karkuun. Mä oon päässä näin. Vitja personal city! Ei, ja nyt se apu ATS:tä minua, me pois! Jumalauta. No, nyt nää mikä toi on toi? Smart rockettia, niin tää ion torpedo, joka ei oikeesti tee hirveesti damagea. No tuolla se on gliss. Kessi joku saakeli 5 sekuntia ennen kuin se edes niinku näki ton, vaikka mä tähtisin siihen koko ajan. Tuolla olisi lisää noita spessuja. Minä laitan kyllä tämä alas nyt saakeli, joo, ettei tuolla sun minun. Joo, mutta täältä perään tää yksi jäbä täällä, tai siis jäbä, mutta... Au! Ei ammu, älä ammu, ai! Mä sanon, että ei tiedä koko ajan jäbäks, et en mä tiedä onks se, mut siis... Mene karkuun, tää on taas joku saakelin jump trooperi. Niin on näköjään. Niin inhottavia. Mä otan täältä tämän spesiaali jutun. Mä ammun sitä smart rocketilla, saakeli, ota siitä jumalauta. Onko se ATST hengissä vielä? No mä tuhon tän ihan justiin, ei enää, nyt. Okei. Täällä on yksi spessu ja niin on näköjään tuolla yhdellä suunnassakin. Power upi. Mikä on yhdellä? Niinpä tuolla, mä käyn hakee tuolta yhdeltä suunnalta. Eikö mä käyn hakee eka tuohon? Tai siis se heltti jota. Elämä. Right. Nyt mä joudun yksin koko kentän läpi tonne. No toivot siihen spawna sinne. Kun näin ei tietysti rundien jälkeen ei yleensä tuu mitään pahaa. Tulee ei, vaan jotain näitä, saakelisti näitä jääviä tää. Minne ne spawnaa? Mä oon hirveen ahistus, että mistä ne spawnaa, sitten yhtäkkiä jostain ruvetaan ammua. No niin, nyt on kasa, nyt saan justiin tosta Thermal Exploderin tohon kasa. No nyt kaikki ehtii jostain karkuun. Come on. Mutta tapoin varmaan kaksi sniperia. Kumpikaan sniperi ei kuollu, vaikka mä heitin Thermal Explosion. Miten paljon nuo honor kartit kestää?
Minä oon täällä mun squad shieldissä, mä oon täällä. Tää on mun happy place. Hyvä, ampu kevaan, tulkee tänne sisälle! Mitä sä siellä, tiiätsä mä ammun tota guardiaa tuolta täältä kaukaa? Joo. Ja sit pitäis olla joku kiva sniperi tässä pelimuodossa, niin voi snaippaa noit silleen samalla. Se mut oikeesti puuttuu, kun tässä on kyllä noin niillä korteilla on snaippereita, kyllä, mutta joo, siis... Joo, niin on syklerifejä ja sit se pitäis olla niinku yks semmonen... Tiiätsä jos oli, no itseasiassa kun ei tässä semmonen kahtakaan asettais silleen, niin... Vähän mä painan meneks ton shieldin päälle. Tässä on periaatteessa kaksi snipua, toinen ei oo oikeestaan snipu, se on long range rifle, ja yksi on snipu, joka on se T21B, eli se T21 parempi versio. Se on ainoastaan, niin, joka voi sanoa ees, että se on snipu. Mutta niin, no, tässä on niin vähän aseita, mua ärsyttää se. Niin, aina. Kyllä niitä, kyllä mä tiedän, että ne pitää ottaa Star Warsista, eikä nyt Star Warsikaan hirveen monta eri asetta käytä, mutta kuitenkin. Ja kun harvemmin niitä on nimetit, niin sepä se, että niillä on universumi vapaa, keksikää. Ei kukka kettä kiinnosta, onko se niinku kanoni vai ei. Niin, älä. Ja kyllähän sillä oli esim... Okei, niin, mutta tää on pelkästään vanhassa trilogiassa. Niin, mutta siinä se uudessahan oli siinä kakkosessa heti alussa, kun oli se palkkionmetsästä, joka oli Jango Fettin se apurityyppi. Niin sehän ampui sniperilla sen robotin paskaksi silloin, että toi Obi-Wan tippu. Niin on. Se oli niinku ihan virallinen kunnon sniperi, että sen olisi sanonut tähän. Jep. No siis mä veikkaan, että siinä tulee just siinä season passissa tulee olemaan esimerkiksi Force Awakensista varmasti tosi paljon juttuja. Oo. Että varmaan Kylo Ren tulee esimerkiksi niinku viholliseksi tähän ja ihan varmasti tämmösiä. Ja Finn tulee olemaan ja mä veikkaan, että siinä tulee olemaan myös se, että... Mikä tuo Honor Guard? Kuole pitkä. Niin tulee olemaan... Mitähän mä olis selittämässä? Mulla hävis ajatus, niin tulee se varmaan se try... se... Ootsä nähny se Force Awakensin? Oon nähnyt kauan sitä. Varmaan tulee se traitorin sevit ja se melee-ase. Vähän ois hauska. Se joka huutaa sille Finnille, traitor! Sitten se pyörittää sitä ihme juttua sille. Siitä on kyllä sillä on tullut meemikuningas siitä trooperista. Oo. Missä mun sä nääkkä, kun... Mä jouduin yhden jo niinku Twitterissäkin unfollowamaan yhden tyypin, kun se laittoi koko ajan pelkkiä traitor meemi juttuja. Mä olin vaan silleen, nyt loppu, mä en enää jaksa näitä. Se tyyli laittoi tänään justi, se laittoi tyyli 5 semmoista eri meemikuvaa siitä. Mä olin silleen, ei, lopeta. Okei, okay, nyt tulee ATS. Miks nää podit pitää tulla aina silloin, kun tulee ATS? Ja se tulee salla justiin tästä näin, että tämän menettää tämän podin. No mä ammuin Smart Rocketin. Sillä onneksi menee siitä puolet HP:stä. Au! Mist? Mikä yksinäinen otus sinä oot siellä? Keli kun tuut siellä. Missä täällä on taas joku hito sniperi? Mikä? Sniperi toi ihan peli. Mitä hemmettiä täällä tapahtuu? Kuka lokkaantuu minun? Apua! Ai se ATS on mun perässä, okei. Mä oon ihan ok tän kanssa. Seuraa mua. Jumptrooperi tuolla. Nyt, ennen kuin sä saat sieltä. No, sä hoit sen. Joku tähtää minun, no, apua! Näin justi pelätti se podio. Tai siis, noisai se. Missä se menee se AT? No se menee tuolla allalla. Vai onko täällä on kaksi ATS:tä? Yksi on tuolla yllälle, yksi on tuolla alla. Nyt saakeli. Mä haluan kapsulaa tän. Et osu muuhun, et varmasti osu muuhun. Karkuun! Pääs. Come on. Elää lohkuun, no minun! Au! Herrejestis. Hirvee menee, meno ja meni. Kun nää ivat tekee ihan liian vähän damagea. Äläkää mitään niinku vaikustavaa. Eikä tullu ketään joka... Tuolla on joku yrittää, joku rotta yrittää mennä capturaan podia. Ei saa, keli kun tossa... No se saa sen podi, vähän näyttää siltä, kun tossa on tää... Nyt on mörssäri mun perässä. Oh, en mene mitään, mihin mä voin mennä? No en minäkään tiedä. Mä ammun tätä yhtä ATS-tä. Mä tuun apuva tätä se... sinun ATS-tä. Nyt se meni nurkan taakse. Missä se minun ATS-tä on? Se on tuolla. Ei nyt ne molemmat tähtää minua. Joo, tämä on hyvä. Tämä on niin hyvä. Ai. Missä ne on silleen, että mä pystyn... No tuolla on tommonen, että mä pystyn sampumaan. Kuka lokkaa mun? Ei missä? No, se on se ATS. Se on varmaan se toinen, joka on siellä korkealla tuolla huipulla, niin kuin näkyy. Se on melkein kuollut. Please die, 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 die. No. Mä kyllä nyt ammus. Saakeli, kun tää toinen ampuu mua. No, mulla on Ion Torberi tossa käytetty. Sam Trooperille ei juokse! Tääkin on ihan just tuhoutunut tää toinen. Jeps. No kyllä pitää nyt taas juosta niinku. Noni! Kyllä saa ainakin hyvän lenkin tässä aikaan, kun tällä pelaa. Oo.
Saatiin toi podikin tässä näin. Jep. Tosta. Mitä saa? Hihihi. Noni, anna joku kiva. Tuu joku. Ei squad. Oho, arpitas kaikki. Just niinku, sit kun mä sanoin, että ei squad shieldia, niin mikä sieltä tulee, no squad shieldia, mikä yllätys? No, sen voit käyttää siinä vaiheessa, kun varmaan viimeisessä waveissä tulee varmaan ATST. Niin siinä kannattaa käyttää, jos juoksee sitä pakkoa. Oo. Honor cardi, kuolet. Oh, nyt tulee kaikki. Shit, kun niitä tulee. No, tää onkin hardi, tää ei oo normaali. Oh! Biker scoutti apu, mut vähän niinku pulsekannan. Piti käyttää tää squad shield, kun mä olin niin hyvä tilanne. Kannattaa. Okay. Isaakeli noi sniperit oikeesti. Minne mä spawnasin? Minne mä spawnasin? Tulkaa sieltä kaikkia kuolkaa. Noi sniperit on kaikista ärsyttäviä. Tossa on toi kuoki, voi paskat, voi paskat. No niin, täältä yrittää tää rottajävä tulla. Tää näkymätön jo. Voitko meleettä? Kuinka monta se pitää osua? Mitä niinku kihmat suuka meikä kuoli tää? Ei mitä. Varmaan 10 kertaa löin tota, tiedätkö, tota tummaa. Joo, näkymätön se... jäbää. Varmaan 10 kertaa oikeesti niinku meleellä iskin, mutta ei, mele ei tee mitään näköjään. Joku näköjään ampu minulta suoraan niinku, että 75 HP:tä pois. Sure! Mä oon ihan Faisen kanssa. Oo, oh, joku sniperi taas siellä. Kunnon bullet sponkeja nuo saakeli, herranjumala. Noin mustat täällä. Pitäis käydä hakea toi. Käy hyvä. Toi ekstra spesiaali jutska tuolta. Ja toivo, ettei nyt sinne jos panna vihollisen. Jumppa mulla on orbital strike, mutta mä en tiedä, mä haluan käyttää varmaan sen viimeisessä veivissä, että tekee joo, mieluummin säästä, se on aika tärkeä. Mistä heti enemy lockin jostain suunnasta? Et, joo, niin näköjään mullakin. Mistä? Saakeli, kun heti kylläpä kun kylläpä vittiä kaukaa, Ossu. Tiedätkö mitä, mä sain toisen squad siellä. Näis. Nice. Se oli tarpeellinen. Ei, no eihän se, mutta... ei tässä damagella tehdä kuule mitään. Herranjumala! Minkä pois! Eikä heitäkö granaatteja? Markoketti on sen. Ja Orbital Strike on ne oikeesti mahtavat. Jep. Orbital Strike. Niin. Miks tuolla ei ollut kypärää tuolla yhdellä tyypillä? Tulee paha mieli ampua tollasia. Se oli semmonen... Näköisiä. Minä oon oman tien kulkija, en minä tämmöstä tarvitse. Ei mikä... Ui su... Tossa oli tommonen... Jep, siellä on se... Oh, vitti kun tässä on spreadi niin iso tässä assissa, mitä mä... Ne tummat jäbät, jotka ampuu joku 75. Joo, nuo ampuu kyllä aika iliikettä tämäkin. Okei, viimeinen wave. Heti heitän tämän, kun nää isomman kasan vihollisiksi. Noniin. Okay. Podikin vielä missä? Täällä. Toi on ongelma. Se ei oo. Jonkun aikaa pystyy selviin, mut sit kun siellä hajoaa kaikki rakennukset ympäriltä, niin sit on kusessa. Ei oo ongelma. Ei. Positiivinen ajatusmaailma. Mulla on tää squad shieldi, minkä mä heti tähän näistä. Katsotaas, mistä tulee iso määrä. Tuolta tulee yksi. Ei, mä en halua yhtä tappa tällä. Okei, no tosta tulee kyllä aika paljon. Mä heitän sen tuo. Ei tässä vaan johonkin. Kyllä sen, tiedätkö, siinä kestää jonkun aikaa, niin ehkä se... Jep. Ehkä joku sieltä kuolee vielä. No nyt tuolta toisesta suunnasta sitten tulee. Jep. Ja tois niputtaja, please, kiitos. No jump trooper! Apua! Niin, mitä? Ai ATST, joo, minä halusin tämän. Holy shit, hypätkää noin jump trooperit, kun mä ampun. Okei, kaksi ATST jälleen kerran. Tää on ihottava, kun tänne pääsee tuota takaakin kiertämään. Niin pääsee, niin pääsee selkään tosta noin. Oh, älkää, noin jump trooperit, kun ne pääsee kaikkialta ampuu. Mistä lokkaa? No se on se ATST siellä. Niin on ihottavia, kun nää lokkaa jotenkin ihan mistä sattuu. Niitä ei edes nää niitä niinku... Näkyy pikkusen jotain piippun päätä jostain kulman takaa, niin siitä ei pysty niinku tuolla olisi noita spesiaaleja, niistä voisi olla jopa hyötyäkin, mutta kun siellä on se ATST seisomassa. Oh, älä lokkaa muuhun! Nope. Shit! Nop. Missä se on? Mene, choppakin! Uff, mä olisin nimittäin niinku se toi... Mä en kuitenkin vielä melkein jonossa silleen, come on tyypit. Vähän enemmän taktikoitia, please. Niin no, jos se niinku oikein, jos ne niinku, on se vähän realistisempaa silleen, jos noilla nyt on varaa, teet se vähän menettää niitä omia, niin kyllä mä väitän, että se on parempi, että kaikki vaan tulee täysillä yhtä jäpää päin kuin se. No se on kyllä ihan totta. Ei vitja, nyt tullu taas vihollisia vähän liikaa tänne. Mä heitän tuohon proximity bombin. Otan tuon viimeisen power upin ja toivot, että siihen tuo smart raketti. Ei. No, proximity bombi on ihan tarpeeksi vai?
vähän ok sen kanssa. Ai. Saisin vaan sen tuon ATS:n jalakojen juuri, niin se olisi ihan ok. Ammu toi e... Wow! Ei se tule toinen vastaan! Ui jumat, suka tää on vaarallista. Joo, mä kokkelin kerran yksinä niitä sitä vaikeimmalla vaikeusasteella. Se ole, se rupesi jo olemaan aika nihkeetä. Ui, et osu siellä! Mihin se näkymätön trooperi meni siellä? Ammut, miks mä ammuin tohon tois... Musta tuntuu, että toi AT-ST tuhos justiin toi toisen AT-ST. Nä! Hyvä! Tiedätkö, kun ne oli peräkkäin? Nice. Mä ammuin sen ihan torpedon sinne taaempana olevaan, jolla oli enemmän HP:ita. En mä tiedä, onks siinä vaan niin isossa räjähdys, että se törmäs siihen enempänä olevaan, jolla oli vähemmän HP:ita. Voi olla. Tai sit se vaan ampui suoraan siitä. Kun oli sellainen just siinä suorassa linjassa, että se näytti siitä, että se ampui. Mä haluaisin tulla sen ATS:n jalkoihin. Mä tuun sen ATS:n jälkeen, mä heitän proximity bombin sen jalkoihin. Nyt tähän polve! Noin! Ota siitä! Räjähä! Okei, voit sä räjähtää? Ei väkisi, elää sitten räjää. Mä ammun sille ihan torpedolla, mut ei silti kättä tarpeeksi. No se on, ei oo kaukana. Se on ainoa jäljellä, niin se on kaukana, mutta... Ei oo no ei oo mikään vika vei. Kaksi elämääkin vielä pitää tää. Tai niinku siis mine ylimääräistä. Mine juokset? Otus! Ruma osu mikä! Au! Muut siis kairata rakastas sun. Ottaa osu. Välillä kun ne ottaa osumaan nää jäbät, niin näiden niska heilahtaa jotenkin silleen luonnostavasti. Näyttää aika huvittavalta. Jep. Juksella silloin kun juoksee kaikki. Miten toi nyt missäs? Mä ammuin varmaan sentin päästä ihan torpeen ja se ampuu ohi. Push! Noniin. Yes! Hei asiaa! Jei! Mut se on kyllä annettava tälle pelille, että tämä kyllä näyttää niin perhana hyvältä. No se on kyllä totta. Graafisesti ihan jumalattoman näyttää. Mutta mä veikkaan, että siihen niitä se development aika menikin, että ne vaan tekivit ja... Tota, ja ne vaan teki grafiikot ja sitten tajus, että meidän pitäisi varmaan tehdä peliäkin tästä. Sitten se, aijaa!